Häh, mitä? Moi! Moi. Tämä on meidän eka video. Me pelataan Wildcraftissa. Eka video, niin, tässä on meidän kanava. Saat eksyä tänne tai tulla kun jompikumpi käski. Eli toi on Maito, paitsi että se meni tonne. Ja mä oon Cotton ja me pelataan Minecraftia. Joo, Ja... näin on. Ja Tai siis, niin, eli siis kerrotaan nyt meidän kanavan tulevaisuudesta. Eli siis, sä voitte kertoa. No, Cotton tulee pelaa, me pelaa yhdessä silleen, minä ja minipelejä silleen, me ei tullut spreittiä tämmöstä, mutta Cotton tulee ensin pelaa jotain Simsia tai jotain, ja mä tuun ehkä pelaa jotain Lego The Movie videogamea ja minä jotain skinniksiä tälleen. Niin, me pelataan nyt Wildcraftissa, mutta kaikista eniten me pelataan minipelejä, kaikkia minipelejä. Mutta kommentoikaa sinne, mitä minipelejä. Minecraft-painotteinen. Niin. Ja kommentoikaa, mitä minipeleitä haluaisitte, ja siis tää kanava on oikeastaan missä servuissa. Niin. Et missä servuissa kirjoittakaa servu. Voidaan tulla esim. Käymään teidänkin servulla joskus varmaan. Niin, jos teillä on oma servu, niin sanokaa, niin me voidaan ehkä joskus tulla käymään. Ja me voidaan tehdä siitä varmaan videokin. Säätämään. Niin. Ja niin, mutta... ja sitten, niin, ei muuta. Eli mä aloitan ehkä Sims 4 pelaamisen ja toi aloittaa minkä? Hei. Lego The Movie videogame. Ehkä. Se ei ole vielä varma, hei. Niin, se Simskään ei ole varma, aloitaks mä sen, tai teekö mä sit video, kun mä pelaan sitä, koska aina ei jaksa. Mut suurimmassa osaksi Minecraftia minipelejä ainakin tässä aluksi, ja niin. Niin. Ainakin ensimmäiseksi on tulossa Skywarsia, ehkä. Joo, Skywarsia on tulossa ihan ekana. Niin. Ja mutta niin. Onks tässä muuta? Ei tässä muuta. Eli siis muistat tilata meidän kanava, katsokaa Minecraftia ja Simsia ja ehkä jotain Maidon Steam-pelejä, muutakin, voit varmasti kuvata. Ja niin, ja sitten niin, muistakaa tykkäillä videoista, kommentoikaa ihmeessä, jos tulee jotain kysyttävää tai jotain, ehdotelkaa pelejä ja pelimuotoja, kuten jotain, niin kuin jotain pelimuotoja, minipelimuotoja tai ihan muita pelimuotoja joissain peleissä ja niin. Ja niin, ei muuta. Okei. Se olisi sitten, moikka!